Oppitunti 1. Lentokenttäseikkailu. Huomenta, Anna. Oletko valmis matkalle? Huomenta, John. Kyllä, olen melko innoissani. Olen kuullut pitkistä jonoista turvatarkastuksessa. Toivon, että se ei ole liian turhauttavaa. Jaan tuon toivon. Aikainen saapuminen voi auttaa meitä välttämään pitkiä odotuksia. Se on viisas ajatus. Mihin aikaan lentosi lähtee? Lentoni lähtee 10 aamulla. Omani on 11. Voimme matkustaa lentokentälle yhdessä. Arvostaisin sitä, on aina parempi jakaa tällaisia kokemuksia. Olen samaa mieltä. Se tekee matkasta nautinnollisemman. Muistatko viimeisen matkasi lentokentälle? Kyllä, se oli melko kaoottista. Linjat näyttivät venyvän loputtomiin. Voin samaistua. Mitä teit kuluttamaan aikaa odottaessasi? Luin kirjan. Se auttoi häiritsemään minua pitkästä odotuksesta. Se on hyvä strategia. Kuuntelen yleensä musiikkia tai podcasteja. Musiikki voi olla erittäin rauhoittavaa, varsinkin tällaisissa tilanteissa. Todellakin. Onko sinulla mieluisin genre, kun matkustat? Nautin klassisesta musiikista lentojen aikana. Se rauhoittaa hermojani. Se on erinomainen valinta. Kuuntelen usein jatsia samasta syystä. Jazzilla on ainutlaatuinen laatu, joka voi olla sekä rentouttava että kohottava. Nimenomaan. Minusta se on myös inspiroivaa. Onko sinulla vinkkejä matkastressin lievittämiseen? Suosittelen pysymään hydratoituneena ja hengittämään syvään. Se auttaa säilyttämään rauhallisuuden. Ne ovat arvokkaita ehdotuksia. Pidän ne varmasti mielessä. Hyvä. Olen oppinut valmistautumisen tärkeyden. Valmistelu lievittää paljon ahdistusta. Tarkistan aina matkustusasiakirjat etukäteen. Se on viisasta. Miten varmistat, että pakkaat kaiken tarvitsemasi? Luon tarkistuslistan. Se varmistaa, etten unohda mitään olennaista. Tarkistuslista on loistava idea. Aion käyttää yhtä matkoillani. Pidät siitä erittäin hyödyllistä, vakuutan teille. Minulla on tapana ylipakata. Tarkistuslista saattaa rajoittaa tarpeettomia kohteita. Se on yleinen haaste monille matkailijoille. Kyllä. Minulla on usein esineitä, varmuuden vuoksi. On parempi matkustaa kevyesti kuin mahdollista. Työskentelen sen parissa. Pidätkö mieluummin ikkuna- tai käytäväistuimista? Pidän parempana ikkunapaikkoja. Näkymä on aina upeaa. Olen samaa mieltä. Valitsen kuitenkin usein käytäväistuimet, jotta käyn vessassa on helppoa. Se on käytännöllistä. Mukavuus on välttämätöntä pitkien lentojen aikana. Todellakin. Kuinka pitkä lentosi on? Se on noin 5 tuntia. Omani on vähän pidempi. Mikä kohde sinulla on mielessä? Matkustan kauniiseen rannikkokaupunkiin. Kuulostaa ihastuttavalta. Toivon voivani nauttia rentoutumisesta rannalla. On tärkeää rentoutua ja ladata.
Joo, joskus me kaikki tarvitsemme tauon rutiinista. Ehdottomasti. Matkustaminen antaa meille mahdollisuuden tutkia uusia horisontteja. Uskon vakaasti, että tutkiminen voi laajentaa näkökulmiamme. Kokemukset muokkaavat meitä monin tavoin. Odotan innolla, että pääsen jakamaan tarinoita matkastani. Odotan innolla kuulevani seikkailuistasi. Kiitos, John. Olet erittäin tervetullut, Anna. Huolehdimme nyt, että lähdemme ajoissa. Kyllä, meidän pitäisi välttää viime hetken kiireitä. Hyväksytty. Olen innoissani siitä, mitä edessä on. Se on varmasti ikimuistoinen matka. Kyllä, se varmasti tulee olemaan. En malta odottaa, että pääsen aloittamaan seikkailumme. Oppitunti 2. Puuttuvat tiedot. Hyvää iltapäivää, Anna. Toivon, että sinulla on mukava päivä. Hyvää iltapäivää, John. Kiitos, minulla on hyvä päivä. Mitä olet puuhaillut? Olen työskennellyt projektin parissa, joka sisältää vanhoja asiakirjoja. Kuulostaa kiehtovalta. Millaisia asiakirjoja tutkit? Ne ovat historiallisia tietoja, jotka liittyvät kaupunkiin. Kuinka mielenkiintoista! Oletko löytänyt mitään merkittävää? Kyllä, löysin levyn, jossa mainittiin 1900-luvun alun Pesula. Pesula tuolta ajalta. Siinä täytyy olla paljon historiaa. Todellakin, näyttää siltä, että Pesula oli keskeinen keskus yhteisölle. Voin kuvitella, kuinka tärkeä tällainen paikka olisi ollut. Ihmiset kokoontuivat sinne, jakoivat uutisia ja rakensivat yhteyksiä. Sosiaalinen vuorovaikutus parantaa yhteisösiteitä. Ehdottomasti. Kohtasin kuitenkin ongelman tutkiessani. Mikä näyttää olevan ongelma? En löydä tietoa Pesula-palvelun pitkäaikaisesta vaikutuksesta. Ymmärrän. Se voi todellakin olla turhauttavaa. Pyydän anteeksi, mutta minulla ei ole tätä tietoa, voin kuitenkin tarkistaa puolestasi. Se olisi ihanaa. Mistä aiot etsiä näitä tietoja? Käyn paikallishistoriallisessa seurassa. Heillä on usein arkistoja ja resursseja. Kuulostaa viisaalta valinnalta. Toivon saavani lisätietoja Pesulan vaikutuksesta. Oletko puhunut kenellekään historiallisessa seurassa aiemmin? Minulla on, mutta en koskien tätä erityistä aihetta. Heillä voi olla arvokkaita oivalluksia tai niihin liittyviä tietueita. Kyllä. Selitän mitä etsin ja katson, voivatko he auttaa. Mielestäni tämä on tehokas lähestymistapa. Aion myös tarkistaa vanhoista sanomalehdistä Pesulaan liittyviä artikkeleita. Sanomalehdet voivat tarjota rikkaan kontekstin. Todellakin, ne sisältävät usein tarinoita, jotka vangitsevat yhteisön hengen. Löysitkö erityisiä nimiä, jotka liittyvät Pesulaan? Löysin omistajan nimen, rouva Clara McDowell. Clara McDowell. Nimi kuulostaa tutulta. Näyttää siltä, että hän oli aikansa aikana melko vaikutusvaltainen yhteisössä. Onkohan elossa nykyään yhtään jälkeläistä? Se olisi mielenkiintoista selvittää.
heidän tarinansa voisivat parantaa kertomusta. Ehkä heillä on myös vanhoja valokuvia tai asiakirjoja. Se on mahdollisuus. Pidän sen mielessä etsiessäni. Projektistasi on tulossa varsin kiehtova, John. Kiitos, Anna. Uskon, että historia paljastaa niin paljon nykyisyydestämme. Se todella tekee. Juuriemme ymmärtäminen auttaa meitä arvostamaan matkaamme. Nimenomaan. Tunnen vastuuntuntoa jakaa näitä tarinoita. On virkistävää nähdä tämä sitoutuminen historian säilyttämiseen. Toivon innostavan muita osallistumaan paikalliseen historiaansa. Olen varma, että onnistut siinä. Kiitos kannustuksesta, Anna. Olet erittäin tervetullut. Odotan innolla kuulevani havainnoistasi. Kerron varmasti sen, mitä löydän. Aion kuunnella innokkaasti. Ehkä voimme järjestää yhteisötapahtuman näiden tarinoiden esittelemiseksi. Se olisi loistavaa. Yhteisön osallistuminen voi lisätä kiinnostusta historiaan. Kyllä, se muuttaisi tiedon jaetuksi kokemukseksi. Voin jo kuvitella jännityksen löytöidesi heräämisessä. Kuten minäkin, menneisyys kietoutuu loppujen lopuksi nykyhetkeen. On tärkeää, että pidämme nämä yhteydet hengissä. En voisi olla enempää samaa mieltä, Anna. Kiitos tuestanne. Olen iloinen, John. Odotan innolla tulevia keskustelujamme. Niin minäkin, Anna. Tuokaamme menneisyys nykyhetkeen yhdessä. Oppitunti 3. Matka kuntoon. Hyvää iltapäivää, Anna. Olen harkinnut kuntorutiinin aloittamista. Hyvää iltapäivää, John. Se on hieno tavoite. Haluan varmistaa, että se on aloittelijaystävällinen. Toivon voivani tehdä siitä kestävää. Ehdottomasti. Suosittelen aloittamaan perusharjoituksista. Kuulostaa vankalta suunnitelmalta. Millaisia rutiineja ehdotat? Kävely, venytys ja painoharjoitusten yhdistelmä olisi ihanteellinen. Kävely tuntuu hallittavalta. Kuinka usein minun pitäisi alkaa kävellä? 30 minuuttia, 3–5 kertaa viikossa, on hieno alku. Uskon voivani sitoutua siihen. Millaisia venytyksiä suosittelette? Yksinkertaiset venytykset, kuten kaulan rullat, olkapään venytykset ja jalkojen venytykset, ovat tehokkaita. Nuo kuulostavat riittävän helpolta, haluaisin lisätä joustavuuttani. Joustavuus on tärkeää yleisen kunnon kannalta. Se estää myös loukkaantumisia. Se on hyvä pointti. Entä ruumiinpainoharjoitukset? Voit aloittaa punnerruksilla, kyykkyillä ja lankuilla. Ne ovat perustavanlaatuisia harjoituksia. Olen nähnyt ihmisten tekevän niitä. Ovatko ne vaikeita aloittelijoille? Ne voivat olla aluksi haastavia, mutta voit muokata niitä kykyjesi mukaan. Muutokset kuulostavat hyödyllisiltä. Kuinka minun pitäisi muokata push-upia? Voit suorittaa punnerruksia polvillasi eikä varpaillasi. Siinä on järkeä. Entä kyykky? Kyykkyjen osalta varmista, että jalat ovat hartioiden leveydellä toisistaan.
Laske itsesi ikään kuin istuisit alas. Aion harjoitella sitä. Kuinka kauan minun pitäisi pitää jokaista harjoitusta? Aloita pitämällä kutakin harjoitusta noin 20 sekuntia. Vähitellen lisää kestoa. Se on hallittavissa oleva aikataulu. Entä muut kuntotavoitteesi? Onko teillä mitään? Haluaisin parantaa kestävyyttäni ja yleistä vahvuuttani. Ne ovat erinomaisia tavoitteita. Johdonmukaisuus on avainasemassa. Pyrin olemaan johdonmukainen. Mitä muita aloittelijaystävällisiä rutiineja voisin kokeilla? Voit myös harkita joogaa. Se täydentää voimaharjoittelua erittäin hyvin. Olen kuullut, että jooga voi olla varsin hyödyllistä. Todellakin! Jooga edistää rentoutumista ja joustavuutta samalla kun rakennetaan voimaa. Minua kiinnostaa. Harjoitteletko joogaa säännöllisesti? Minä tiedän. Se parantaa huomattavasti yleistä hyvinvointiani. Se innostaa minua kokeilemaan sitä. Löydät aloittelijatunteja verkosta aikataulusi mukaan. Aion tutkia sitä. Entä ravitsemus? Pitäisikö minun keskittyä myös ruokavalioon? Ravitsemuksella on kriittinen rooli kuntoilussa. Tasapainoinen ruokavalio on välttämätöntä. Mistä tasapainoinen ruokavalio koostuu? Se sisältää erilaisia hedelmiä, vihanneksia, täysjyvätuotteita ja vähärasvaisia proteiineja. Se kuulostaa terveelliseltä. Aion pyrkiä siihen. Sinun tulisi myös juoda runsaasti vettä pysyäksesi hydratoituneena. Unohdan usein juoda tarpeeksi vettä päivän aikana. Hydratoituminen voi myös parantaa energiatasoasi. Haluan kantaa vesipulloa mukanani. Se on hieno idea. Se toimii muistutuksena. Kiitos opastuksesta, Anna. Se on erittäin hyödyllistä. Olet tervetullut, John. Olen iloinen voidessani tukea sinua matkallasi. Arvostan kannustustasi. Muista, että matka kuntoon vie aikaa. Ole kärsivällinen itsesi kanssa. Pidän sen mielessä. Juhli edistymistäsi, olipa se kuinka pieni tahansa. Se on tärkeä ajattelutapa. Kyllä. Kuntoilussa ei ole kyse vain tuloksista, vaan myös prosessista. Tulen omaksumaan matkan. En epäile, että onnistut. Kiitos, Anna. Kerron teille edistymisestäni pian. Odotan innolla kuulevani matkastasi. Tämä keskustelu on motivoinut minua aloittamaan heti. Oppitunti 4. Täydelliset ainesosat. Hyvää iltapäivää, Anna. Oletko valmis ostoslistasi tapahtumaa varten? Hyvää iltapäivää, John. Joo, olen koonnut luettelon tarvitsemistani kohteista. Se on erinomaista. Mitä tuotteita olet sisällyttänyt listallesi? Sisällytin tuoreita hedelmiä, vihanneksia ja joitain mausteita. Ne kuulostavat välttämättömiltä ainesosilta. Oletko valmistelemassa jotain erityistä? Itse asiassa aion valmistaa ihastuttavan ruuan kokoontumiseemme. Kuulostaa ihanalta. Minkä ruokalajin aiot valmistaa? Ajattelen välimerellisen salaatin valmistamista.
Välimeren keittiö on aina hitti. Olen samaa mieltä. Kaikki nauttivat siitä. Makut ovat eloisia ja raikkaita. Onko luettelossasi tiettyjä tuotteita, joita etsit? Kyllä, tarvitsen korkealaatuista oliiviöljyä ja kypsiä tomaatteja. Nämä ovat tärkeitä ainesosia Välimeren salaatille. Nimenomaan. Haluan, että maut ovat mahdollisimman rikkaita. Olet oikeassa. Tuotteiden laadulla on merkittävä ero. Kyllä, uskon, että kyse ei ole vain määrästä, vaan laadusta. En voisi olla enempää samaa mieltä. Joskus vähemmän tuotteita on parempia, jos ne ovat hyviä. Hyvin sanottu, John. Tuoreet ainesosat nostavat aina ruokaa. Onko sinulla mielessäsi tietty kauppa ostoksille? Aion käydä paikallisilla maanviljelijöiden markkinoilla. Niiden tuotteet ovat aina erinomaisia. Se kuulostaa loistavalta valinnalta. Paikallisten viljelijöiden tukeminen on kiitettävää. Kiitos. Uskon yhteisön tuen tärkeyteen. Ehdottomasti. Lisäksi saatat löytää ainutlaatuisia tuotteita, joita ei ole saatavana tavallisista kaupoista. Juuri sitä toivon. Uudet löydöt voivat innostaa luovuutta. Entä yrtit? Tarvitsetko salaattia varten? Kyllä. Haluan sisällyttää basilikaa ja persiliaa tuoreuden vuoksi. Nämä yrtit parantavat salaatin makua hienosti. Aion myös käyttää fetajuustoa ylimääräisen kermaisen tekstuurin saamiseksi. Feta lisää ihastuttavaa kirpeyttä. Mitä muuta harkitset? Ripottele sitruunamehua kirkastaa koko lautasen. Se kuulostaa virkistävältä ja täydelliseltä kesäkokoukselle. Toivon, että ystäväni nauttivat siitä niin paljon kuin odotan. Olen varma, että he tekevät. Kulinaariset taidot ovat hyvin tunnettuja. Kiitos, John. Positiivinen palaute motivoi minua aina. Ruuanlaitto muille on tapa jakaa iloa. Se todella on. Rakastan nähdä hymyjä ruokapöydässä. Oletko miettinyt myös jälkiruokaa? Olen harkinnut yksinkertaisen hedelmätortun tekemistä. Kuulostaa ihastuttavalta. Mitä hedelmiä aiot käyttää? Käytän kauden hedelmiä, kuten marjoja ja persikoita. Nämä hedelmät lisäävät väriä ja makua. Kyllä, haluan jälkiruoan olevan yhtä visuaalisesti houkutteleva kuin maukas. Olet varmasti miettinyt tämän läpi. Kiitos. Uskon täydellisen ruokailukokemuksen luomiseen. Olet vaikuttava, Anna. En malta odottaa, että pääsen maistamaan luomuksiasi. Toivon, että nautit niistä. Läsnäolosi tekee tapahtumasta vieläkin erikoisemman. Kiitoksia. Odotan innolla ihanaa iltaa kaikkien kanssa. Se on upea kokoontuminen täynnä hyvää ruokaa ja keskustelua. Todellakin. Hyvällä ruualla on tapa tuoda ihmiset yhteen. Se on minkä tahansa juhlan sydän, eikö olekin? Ehdottomasti. Tehdään siitä ikimuistoinen tilaisuus. Kyllä, viimeistelen luetteloni ja menen markkinoille pian. Toivotan teille menestystä parhaiden tuotteiden löytämisessä. Kiitos.
Kiitos, John. Innostuksesi on tarttuvaa. Odotan innolla juhlaa ja kulinaarisia mestariteoksiasi. Niin minäkin, John. Tehdään tästä kokoontumisesta merkittävä tapahtuma. Todellakin, luomme pysyviä muistoja yhdessä. Oppitunti 5. Uusien taitojen omaksuminen. Hyvää iltapäivää, Anna. Aloitin äskettäin uuden projektin. Hyvää iltapäivää, John. Kuulostaa kiehtovalta. Minkä projektin parissa työskentelet? Päätin oppia soittamaan kitaraa. Kuinka jännittävää! Soittimen soittaminen voi olla erittäin palkitsevaa. Se oli aluksi hieman haastavaa. Kamppailin perussointujen kanssa. Instrumentin oppiminen vaatii usein kärsivällisyyttä ja harjoittelua. Todellakin. Seurasin kuitenkin online-opetusohjelmaa, joka auttoi merkittävästi. Online-opetusohjelmat voivat olla varsin hyödyllisiä. Mitä alustaa käytit? Käytän pääasiassa YouTubea. Saatavilla on lukuisia opetusvideoita. Se on hieno resurssi. Piditkö tiettyä opetusohjelmaa erityisen hyödyllisenä? Kyllä. Aloittelijoille oli sarja, joka opasti minut läpi perusteet askeleelta. Olen iloinen, että löysit jotain tehokasta. Kuinka kauan harjoittelit joka päivä? Otin joka päivä noin 30 minuuttia harjoitteluun. Se on kohtuullinen aika. Johdonmukaisuus on avainasemassa oppimisessa. Nimenomaan! Huomasin parannuksia sormien koordinaatiossa. Se on ihanaa. Oletko jo oppinut kappaleita? Voin soittaa muutamia yksinkertaisia melodioita, kuten Twinkle Twinkle Little Star. Se on loistava valinta aloittelijoille. Pitää tuntua tyydyttävältä pelata sitä. Se todellakin on. Jokainen pieni saavutus lisää itseluottamustani. Luottamus on erittäin tärkeää kaikissa oppimisprosesseissa. Kyllä, se motivoi minua jatkamaan. Aion oppia monimutkaisempia kappaleita seuraavaksi. Kuulostaa erinomaiselta maalilta. Onko sinulla tietty kappale mielessä? Haluan kokeilla Oasisin Wonderwallia. Se on fantastinen laulu. Siinä on kaunis melodia. Uskon, että se haastaa minut, mitä tarvitsen. Itsensä haastaminen on tehokas tapa kasvaa. Entä sinä, Anna? Soitatko mitään soittimia? Minulla oli tapana soittaa pianoa. Nautin siitä todella paljon. Se on ihanaa. Pelaatko vielä? Valitettavasti minulla ei ole aikaa siihen nyt. Kaipaan sitä kuitenkin. Harkitsisitko sen ottamista uudelleen jonain päivänä? Haluaisin. Musiikki tuo ainutlaatuisen ilon elämään. Se varmasti tekee. Ehkä voisimme joskus pitää dueton. Se olisi ilahduttavaa. Haluaisin pelata rinnallasi. Olisin iloinen voidessani jakaa kokemuksen kanssasi. Mitä muita taitoja haluat oppia kitaran lisäksi? Olen miettinyt kokkaamisen oppimista. Ruoanlaitto on välttämätön ja palkitseva taito. Millainen keittiö kiinnostaa sinua? Olen erityisen kiinnostunut italialaisesta keittiöstä.
Italialaiset ruuat ovat ihania. Voit tehdä herkullista pastaa tyhjästä. Se olisi hieno projekti. Katsoin myös muutaman ruoanlaitto-oppaan netistä. Online-opetusohjelmat ovat erittäin hyödyllisiä. Ne tekevät oppimisesta esteettömän. Kyllä! Sekä musiikkiin että ruoanlaittoon ne tarjoavat arvokasta opastusta. On vaikuttavaa, kuinka tekniikka voi auttaa oppimismatkojamme. En voisi olla enempää samaa mieltä. Se avaa mahdollisuuksia kaikille. Mikä on haastavin ruokalaji, jonka haluaisit kokeilla? Uskon, että risoton valmistaminen olisi melko haastavaa, mutta palkitsevaa. Risotto on loistava valinta. Tekniikka vaatii kärsivällisyyttä. Se lisää jännitystä. Nautin ruoanlaittoprosessista. Prosessi luoda jotain herkullista on tyydyttävä. Se todella on. Odotan innolla, että pääsen jakamaan kulinaarisia luomuksiani ystävien kanssa. Toivon, että pääsen maistamaan ruokasi jonain päivänä. Sinä tulet! Haluaisin kutsua sinut aterialle. Hyväksyn kutsun varmasti, John. Sillä välin jatkan kitaran harjoittelua ja uusien reseptien oppimista. Odotan innolla kuulevani edistymisestäsi molemmilla aloilla. Kiitos Anna. Tukesi motivoi minua jatkamaan oppimista. Olen innoissani puolestasi, John. Muista, että matka on yhtä tärkeä kuin määränpää. Ehdottomasti. Jokainen askel tuo omat palkintonsa. Oppitunti 6. Projektin viimeistely. Huomenta, Anna. Toivottavasti pärjäät tänään hyvin. Huomenta, John. Pärjään aika hyvin, kiitos. Entä sinä? Voin hyvin, kiitos. Onko sinulla ollut tilaisuus tutustua projektiehdotukseen? Kyllä, tarkistin sen huolellisesti. Mielestäni se on hyvin jäsennelty. Arvostan palautettasi. Oliko erityisiä alueita, jotka kiinnittivät huomionne? Johdanto on erittäin mukaansa tempaava. Se antaa positiivisen sävyn koko asiakirjalle. Olen iloinen kuullessani sen, tehokas esittely voi tehdä merkittävän eron. Nimenomaan! Se houkuttelee lukijaa ja herättää heidän kiinnostuksensa. Pyrin korostamaan hankkeen tavoitteita selkeästi. Saavutit sen hyvin. Tavoitteet on helppo ymmärtää. Hienoa! Halusin varmistaa, että kaikki osallistujat voivat seurata mukana. Viestintä on ensiarvoisen tärkeää tällaisissa projekteissa. En voisi olla enempää samaa mieltä. Tämä johtaa tehokkaaseen yhteistyöhön. Ennen kuin jatkamme, pitäisikö meidän keskustella myös aikajanasta? Kyllä, aikajana on ratkaiseva. Ehdotan, että tarkistamme sen yksityiskohtaisesti. Uskon, että se olisi viisasta. Selkeä aikajana pitää kaikki raiteillaan. Täydellinen! Tarkastelen ehdotettua aikataulua ja vertaan sitä nykyisiin määräaikoihimme. Arvostan sitä. Kun olet suorittanut arvostelusi, voimme suunnitella kokouksen. Kuulostaa ihanteelliselta. Milloin olisi sinulle sopiva aika? Olen käytettävissä useimpina päivinä tällä viikolla iltapäivällä.
Entä keskiviikkona 2? Se toimii täydellisesti minulle. Erinomainen. Valmistelen kaikki tarvittavat asiakirjat kokoukseemme. Kiitos John. Sitten on hyödyllistä viimeistellä yksityiskohdat. Ehdottomasti. Haluan varmistaa, että käsittelemme kaikkia kohtia kattavasti. Perusteellinen keskustelu estää väärinkäsitykset myöhemmin. Todellakin. Joukkueen kohdistaminen on välttämätöntä onnistuneelle toteutukselle. Olen samaa mieltä. Oletko miettinyt mahdollisia haasteita, joita voimme kohdata? Olen havainnut muutamia riskejä, joihin meidän pitäisi puuttua kokouksemme aikana. Tämä on ennakoiva lähestymistapa. Mitä riskejä ennakoit? Resurssien saatavuus ja mahdolliset aikajanan viivästykset ovat tärkeimmät huolenaiheeni. Molemmat ovat päteviä pisteitä. Meidän pitäisi miettiä varasuunnitelmia. Aion sisällyttää sen keskusteluohjelmaamme. Kiitos John. Tämä johtaa hedelmällisempään kokoukseen. Arvostan panostasi suuresti, Anna. Se parantaa tiimityötämme. Kiitos ystävällisistä sanoistasi. Pyrin osallistumaan myönteisesti. Ja sinä teet. Yhteistyömme vahvistaa tuloksia. Odotan innolla suunnitelmiemme vahvistamista keskiviikkona. Niin minäkin, Anna. Yhdessä voimme luoda jotain merkittävää. Olen innoissani mahdollisista tuloksista. Huolellisella suunnittelulla ja koordinoinnilla voimme saavuttaa suurta menestystä. Olet oikeassa. Muunnetaan ajatuksemme todellisuudeksi. Nimenomaan. Nähdään keskiviikkona. Kyllä, odotan sitä innolla. Yhdessä teemme siitä onnistuneen projektin. Oppitunti 7. Historiallinen hetki urheilussa. Hyvää iltapäivää, Anna. Oletko kuullut äskettäisestä dokumentista Charles Dubonista? Hyvää iltapäivää, John. En ole. Kuka on Charles Dubon? Hän oli kanadalainen tuomari, joka johti tärkeitä olympiamenettelyjä. Kuulostaa mielenkiintoiselta. Mitkä olympialaiset hän järjesti? Hän toimi olympialaisten aikana, kun Johnson voitti miesten 100 metrin kilpailun. Nyt ymmärrän. Tämä kilpailu oli historiallinen. Johnsonin vauhti oli huomattava. Todellakin. Hänen voittoaan juhlitaan edelleen urheiluhistoriassa. Kuinka Charles Dubon osallistui tähän merkittävään hetkeen? Dubon tunnettiin oikeudenmukaisesta arvostelukyvystään ja rehellisyydestään tapahtumien aikana. Rehellisyys on ratkaisevan tärkeää etenkin kilpaurheilussa. Ehdottomasti. Arviointi vaatii puolueettomuutta ja tarkkaa tarkkailua. Ansiko dokumentti oivalluksia Dubonin urasta tuomarina? Joo, se kertoi hänen matkastaan ja haasteistaan urheilun maailmassa. Se on kiehtovaa. Sen on täytynyt esitellä keskeisiä hetkiä hänen elämässään. Se onnistui. Hänen työnsä olympialaisten aikana jätti pysyvän vaikutuksen urheilijoihin. Muistatko, milloin Johnson voitti kilpailun? Kyllä, se oli vuonna 1988. Merkittävä vuosi yleisurheilulle.